pelätään, että jos maailman väestön vähentämistoimiin ryhdytään, tilanne riistäytyy käsistä ja ihmishenki menettää arvonsa jotenkin pysyvästi. Ja arvioidaan, että ihmiskunta jotenkin eettisesti tahriintuu, menettää itse kunnioituksensa, eikä pysty enää palauttamaan eettisiä arvoja ja eettistä käytäntöä. Tämä pelko kytee siitä riippumatta, vaikka vähentäminen tapahtuisi kuinka hienovaraisesti. Vielä toisen maailmansodan saksalaisia kaasukammioitakin edettämämmin ja diskreetimmin, lähinnä kenties rajoitetun ydinaseiskuin ja bakteriologisin tai kemiallisin menetelmin yhtäaikaisesti maailman suurissa väestökeskuksissa, ylikansallisen YK-tapaisen elimen tai jonkin huipputekniikalla varustautuneen maailman vastuuta kantavan pienryhmän toimesta. Me olimme niitä, jotka tiesivät. Ja me vain joimme.